mini kasennosta. Oi tulla pelaaja vittu ihan kiaarelta, jättäisikö ampua kylmäksi? Ihan vaan. Näin kuulostaa. Oi. Tapois. Ha! Mulla ei näytä tämä kartta, että olisi niinku... Tiedätkö se... Aa, Tserny Saliv. Oh, joku juoksee tänne. Liikukko nää täällä? Täällä on kans. Onko se sinä? Ei oo tässä joku, ei. Stop! Stop, man! Stop, stop, stop! Stop! Don't pick up weapon. Lay down! Stop, stop! I said stop! Hän puin tajuuttomasti tämän äijin. Mä sijoos. Ei mulla oo vittu mitään sitomista tarpeita. Tuo. Se nousi, voi ei. Okei, okay, don't move. I said. Oi! Mitä vittu sä äijä ampuu? Joo, mä en hoksanu. Voi voi. Pörskeles. Ei muuta kuin syntää uudelleen. Mä yritän syntyä likelle. Joo. Mä et tässä saatan kyllä olla samassa vitun kaupungissa. Mä juoksen takaisin sinne ruumille tota. En usko siihen, mutta kuitenkin. Tuolla se talo, jes. Tuo rakennus. Oi se on siellä vielä, voi voi. Mm. Joo se, joo on, oota mä yllätä se ehkä kohta, mä juoksen päin naamaa ja hakkaa sitä. Nyt mä menen. Sain sen! Joo, oota mä otan äkkiä pistoli vähän, ennen kuin se nousee. Kerkeä päähän ammu, kato nyt. No, miksei et mä... Miksei se kuole, vittu? Ehkä se on kuollut jo. Joo. Vittu tota. Ei vittu, tuli...
Hello, man. What's up? Kyllä. Joo, kyllä se karhua näyttää tuonne. Joo, tännekin suuntaan, mihin ollaan menossa. Kuulitko nää tuo? Ja tuo oli hyvin karhumainen. Aika puuttua. Nyt tässä on lentävä sirkkeli tällä. Se vitu. Niin, se vitu susi. Onkohan tuo karhu? Kyllä se kuulostaa aika. Siinä se on! Eessä! Tulee ihan oikeesti, oikein! Oi vittu, siisti.
What? Hyökkään tänne taloon. Voi mua ammutti! Mikä? Selävä. Mikä? Onko nää mikro näitä? Mä tajuutan! Ajaa, okei. Niin on minäkin. Eikä se varmaan viimeistäni. Purkinen. Oo vielä jos sä nouset, niin... Se noin likellä se ampui. Nyt alkaa heräämään. Okei. Nosta heti asemaasta. Jos... Tajutan taas. Ampu. Damn. Mä nousin. Mä ampun uudelleen. Joo, viimeistäni. Eikä se nyt mennyt henki varmaan. Oi vittu. Jep. Vielä on musta ruutu. Ollaan avoke. Vahis tätä herännyt. Aha. Se on sitonut mut. Ajaa. Hello! Oh, hi! No. No, please. Don't kill us, please. Please, no. You can take whatever you want. No, please. Don't shoot. Don't shoot. Oh, hi man. Hello. How you doing? How you doing, guys? Can you hear me? Hi, hello. Oh, how are you? Can you hear me, man? Hear me, dude? Ei se vastaa, ei se nyt puhu. Mä ammun ton tyypin. Mä vielä missä. Muuta asiaa. Hi, man! Mä tiputin sen yhden. Onko se niitä kaksi? On niitä kaksi. Mut ammutti, voi vittu. Kuolit se? Joo, mä varmaan kuolin. Mä en tiedä, että se on toinenkin. Ei vittu. Mä sitä nyt kattoo vielä vähän tarkemmin. Vittu. Ei nyt varmaan ainakaan päästä meitä. Tää on ihan hauskaa olla sidottuna. Ei vittu. Hi man, hi. No, please. Lopettiko? Varmaan. On taas tajuuteen, varmaan kuoli. Vittu. Varmaan haluu sitoa sitä. Niin se varmaan vituuttaa, kun mä ampuisin kaveri. Mä ampuisin se on multa yhden asian. Oota. Nyt mä taas tajuuto. Miks ne aseella ampuu tajuttomaksi? Miks ne vittu lyö sieltä? Oh, no, hi man! Nyt. Hi dude! No! Ja sä pelleilee jotakin. Vittu. Mulla on se käsikrantti, kun mulla ei aikaa vettää pinnekkä eikä mitään. Paska homma. Onko se hiiren vase, että se vettää pinnin pois, niin jos kerkeä sen tekemään. Hey man, I want to talk. You are dead. Sulla ehkä vielä mahisin. Vittu, mä en tiennyt, että on kaksi. Vittu. Kato, tultiin tuota. Tapauksena, kun tämähän vei tulos. Kato, joo, nyt laatta. Joo, sulla tautta. Jep. Se oli virhe. Niin, halusin nähdä. Oi vittu, se vitun kurkku häätyi olla sitten. Et ois saatana. Mikä se on? Susi! Tää helvettiä! Mitä vittua? Tuu paska rakkine, vittu sitä. Kuole! Mistä vituusta tuo tuli tuo? En tiedä, mut siitä saat lihaa. No joo. Mahtuu sillä mitään, mulla on reput tänne lihaa. Mahtuu. Oh, kiitos. Joo, okei. Okay. Mä tätä lippaa samaa tien. Juu. Pelaaja tulee. Sieltä alhaalta. Sieltä. Tapa. Joo, se on tuolla, joo se kattelee varmaan. Missä? Se on siinä, mihin me lopetettiin pelit, niillä puilla. Kato sillä kiikarilla. Joo, mä oon kattelen. Avaa uhrata itte.
Mä just mietin, että Jonnella on hyvä tilaisuus mennä kuolloon jatkuun. Minua tänään hyökätä, jos on halunnut. Joo, tulee, liikkuu tuolle vasemmalle menne. Punainen reppu. Meni mäen taakse. Mä menen vastaan kanssa. Se tulee siinä eessä sitten varo. Kadotin sen. Mä kierrän vähän sivummalta. Ah, mä näen sen. Mä tulemme tässä. Mä lähtää sitä lassalle. Skampo päähän vai? Ammo vaan. Nui, se on nuri. Hyvä. Kävä kattoo. Katot jo tässä. Joo, mä en yes. Juokse suoraan kohti. Kerro missä sä oot. Mä oon täällä metässä. Mä mietin sitä, jos sä nyt tielle tuut tuota. Sä tietä lähet ylöspäin. Niin... Joo, joo. Kato, mä vähän hukkasin yhden puun juurella. Se oli tänne. Joo, tilanne ohi. Ei välttis. Mä tuun vastaan, Juha. Mä tuun tästä. Juu. Vittu, mä hukkasin, että joku näistä puista saattaa nousta kiklä sitten. Mutta joo, sä oot siinä, mä oon tässä. Joo. Saattaa olla tämä puu. Joku tämmönen iso, paksu puu se oli. Pidetään tuossa meidän nyt näkyville. Sä oot siellä. Joo, on tässä. Mä näin, kun se vittu kellähti nuriin, mutta... Kyllä mä päähän ampuin, sillä oli... Tää on paha justi nyt. Täällä. Ai, elä ammu. Sori. Joo. Se oli jo kuollut. Joo. Aivan varmasti, sori. Joo. Tai ikätä, kun jos on kaveri, se kuulee sitten. Joo. Ai, missä ne oot tota? Mä oon sen, se oli tässä näin, joo. Joo. No niin, hyvä homma. Päästään lassamme. Skampo päähän. Ammo vaan. Noi se on nuri.